Joo, täällä ollaan taas. Vaihoin nopeasti hotkiin näppäimen. Toivottavasti se nyt se miksi nyt tää näyttää mulle niinku promptit että näppäimistöstä. Allakin. Joo, jatketaan. Gordoni, no! Hetki, alaako me vähän nyt vinossa? Se tuntuu, että meidän kamera on silleen hitusen ehkä vinossa. Mistä se kertoo? Hetki, oliko meidän silmätkin jotenkin erinä? Wait a minute. Nyt on jotain tekeillä. Nyt on jotain kummallista tekeillä. Jee. I'm sorry, Jim. Barbara. I'm sorry. I was too late. I'm sorry. The number you dialed isn't available. Please leave a message after the tone. Tää on kyllä siis ihan siisti. Mun mielestä tällaisia voisi niinku käyttää jotenkin enemmänkin. Tällaisia just tyyliä, että kamera vinossa ja vähän niinku heiluu ja tälleen. Tietyissä skeneissä mun mielestä voisi olla ihan... Ihan toimiva kyllä, kunhan se ei tavallaan niinku sellainen yliampuva, että se oikeesti niinku häiritsee pelaamista, niin... Sitä kyllä aika kivasti luo tällaista... Vähän vinksahtanutta tunnelmaa, kirjaimellisesti. Ruumishuoneelle menossa. Joo, tän skenen mä nimittäin muistan, ja tätä mä vähän niinku odottelin tossa jo aikaisemmin. On kyllä, mä en tiedä kuuluuko se teille miten hyvin, mutta... Kun on tällaiset ASMR-kuiskutukset, jotka ei kyllä niinku millään tavalla kyllä hyviä kutkutuksia ei on. Tässä mun piti jotain täällä mun piti tehdä. Muistan, että mulla oli joku tietty ruumis tämmönen säilytysmesta, mihin mun piti vilkaista. Eikö sepä toi, koska se on tuo paikalla. Nee. Mä ylös. Mä en päässyt ylöskään. Mitäköhän mun piti tehdä? Jos mä lähden legit pois. Tin tin tin. Siellä on äitiliini. Mom? Help us, Bruce. Don't let us die. Mutta kuka on keskimmäisessä viimeisessä? Mulla on pieni arvaus, mutta katsot. Tohtori itsehän se siellä! Vai oliko sittenkään? Vai oliko se kaikki vain minun päässäni?
Joo, nyt mä muistan, että tässä tulee varmaan tämmönen Scarecrow-skene, ja mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä näistä oon. Joo, tähän tosiaan muuttaa tämä vähän tällaiseksi 2D-väistelyskeneksi. Siis mun mielestä on silleen tavallaan niin konseptina siisti, että tavallaan niin kuin periaatteessa ollaan vähän niin kuin oman pään sisässä. Koitetaan päästä sieltä pois. Mutta tavallaan jotenkin ehkä gameplayn puolesta, mä en tiedä onko nää ehkä niin ehkä mielenkiintoisia, mutta tietysti erilaisia. Erilaisia ehdottomasti. Hetkinen, mitäs mä pääsen tosta muuten? Onko toi siis... Mitäkö mun... Okei, mä pystyn käyttää geeli. Ilmeisesti. Joo. Saata, tulee kiire. Go. Mihin mä menen? Mä etenen, mä en tiedä mihin mä menen. Ja siellä on vissiin meidän... Tätä ei saa kusti. Daydreamer saavutus saatu. Okei, saatiin Scarecrown bio. Taunted and bullied as youth, Jonathan Crane vowed to overcome his fears through the study of psychology and biochemistry. Kicked out of his university for experimenting on human subjects, Crane then adopted the identity of the Scarecrow and armed himself with specialized fear-inducing gas that makes a person's deepest phobias become frighteningly real. His ongoing criminal reign of terror makes him one of the Batman's most psychologically dangerous foes. Tämä on creepin näköinen tämä, niin kuin tämä designi tässä. Mä en ehkä muuten jotenkin tästä ehkä tämän Arkhamin Scarecrow-designista ehkä muuten on ehkä niin funny. Mikä siinä itseasiassa muuten oli? 4-1, joo. Tämä vähän arvelinkin, että näitä vanhempia hahmoja. Master of Psychology and Chemistry, creator of fear-inducing gas, motivated by an obsessive need to create fear in others. Joo. Ja tosiaan... Can you hear me? Bruce, what's going on? Oracle, I'm okay. What happened? I lost contact. Are you sure you're all right? Have you found my dad? I'm fine. Had a little run-in with Scarecrow, slowed me down. I'll get back to you in a bit. Joo, ja tosiaan Batman Beginsissähän Scarecrow isosti mukana. Mikä on kyllä... Se kyllä toimii siinä ihan kivasti. Kivasti, ja kyllähän Scarecrow varmasti näitä aika top bättispahiksia, jos ruvetaan listaamaan, niin varmaan aika korkeilla monien listoilla. Klassinen. Mikäköhän se nyt oli se vihje? Se olisi kiva, jos sen näkisi niinku tyyliin tässä ruudussa. Näkeekö sen itseasiassa mulle täältä? Can you defeat a mind such as mine? Miksi tää heiluu? Jini, joo, okei, eli se näyttää. Täältä pystyy kattoo sen. Silent Killer of the Oceans. Mikä voisi olla?
Silent Killer of the Oceans. No siinä on joku. Jari. Teemu ja Jari. Mikä se on? Shark. Mitä se lukee? The Great White Shark. I'd have solved all the puzzles by now. Onko se siis hammas? En mä tiedä. Eikö siis tää on joku tyyppi? Tää on tyyppi. A crooked financier who stole millions of dollars, Warren White, thought he'd score a legal victory when his insanity plea went through. But when he got to Arkham Asylum, he realized his mistake. Driven insane by the other inmates, he was also disfigured by an encounter with Mr. Freeze that left him without hair, a nose, ears, or lips. Calling himself the Great White Shark, he filed his teeth into fangs to more perfectly resemble his new namesake. Putting his financial skills to use, he has become a major player in Gotham's underground crime scene, running a number of rackets from his cell in Arkham. Onko tätä muuten itse asiassa missään näistä peleistä? Mä en jotenkin ainakaan muista. 2003, tämäkin aika uusi. Uusi hahmo. Brilliant financial skills which he uses for a variety of criminal purposes. Olipa vaikka. Scarred visage that makes him resemble a shark. Teeth sharpened to points. Joo. Ja siis sama sen Hushin kanssa. Et sitäkään ei tainnut olla kyllä näissä peleissä ollenkaan. Et kyllähän näet siis näitä hahmoja kyllä. Hahmoja kyllä piisaa. Piisaa kyllä. Ei ole edes kolmen pelin aikana kerinnyt kaikkia. Kaikkia käsittelee lähelläkään. En tiedä miten paljon siis niin kuin uusia hahmoja. Kai niitä vissiin koko ajan tulee. Having trouble figuring out what's real and what's just a figment of your twisted little mind? Same here. Just roll with it, Bats. It gets easier once you get in. It really does. Okei, siellä on stunniäpä. Okei, stunniäpä. Ja toi stunni ei vissiin sinällään katkaise tota komboa. Ihan hyvin. Okei, sinne meidän pitäisi mennä, että toihan menee periaatteessa vaan takaisin tonne, joo. Ehkä me seurataan nyt, kun Jokeri meille on ystävällisesti laittanut reitin. Mä etenkin muista, että tää skene oli jossain muussa pelissä. Mä siis muistan tän kyllä, mutta... Secret Maps. So, you have given in and taken my map. I hope it proves useful. Okei, okay. Mitäs tää näyttää? Joo, nää on hauskoja, kun nää hampaat näkyy täällä tollasina pyörivinä. Mutta näyttääkö tää muita kuin hampaita? Tää nyt hirveästi kyllä ainakaan näy muuta. No, saatiinpa ainakin ne kartalle, jos ei muuta. Mutta noit vissiin kyllä, mä en tiedä löytyykö tyyliin niinku kaikki tästä pelistä silleen, että sun ei oikeesti niinku tarvii käyttää kuidea, vaan halutessa sä voit löytää noin kaikki kartat. Sitä löytyy kaikki salaisuudet. Toki tietysti tavallaan noin arvotukset nyt pitää varmaan kumminkin ratkaista ite, mutta pystit ja hampaat nyt ainakin.
Joo, mä muistan tän skeneen ja tää ei muistakseni ollut ihan niin helppo, että tässä kyllä oikeesti niinku voi kusta. Kusta homman. Ja muistaakseni tää oli vähän, oliko taipa... Mistä mietin, että oliko tää vähän semmoinen, että kantsiko tässä niinku ottaa näitä pois vai pitikö tässä vähän niinku hiippailla vaan kaikkien ohi? Oli jotenkin semmonen kutina, että tässä vähän niinku... Pysty ainakin niinku hiippailemaan vaan. Hiippailemaan vaan. Mestoille. Koska mun mielestä kukaan ei siis saanut periaatteessa nähdä. Mutta tota... Mä en kyllä tiedä pääseekö tosta ilman, että ottaa. Joo. Vähän kyllä näytti siltä, että tosta ei kyllä olisi päässyt mitenkään. Mitenkään kyllä. Sä vissiin vedät siinä edes takaisin, tää jäbyli. Tää jäbyli pysyy vissiin tossa paikalla ja toi vetää tosta alemmasta. Alentakerrosta. Onko mä ottaa sut pois? Mut kun mä en jotenkin yhtään muista, että mistä täältä niinku piti periaatteessa niinku oikeesti mennä tonne. Mennä tonne Gordonin luokke. Niin tuolla oli portaat, okei joo, niin tonne pitäis vähän niinku päästä. Joo. Nyt mä saatan olla ehkä kuusessa, koska toi taitaa kiertää tänne ja toi kattoo tänne. Oh no. Se on muuten legit lähellä. Mene. Joo. Sä vedät sen. Haluanko mä taipa sut vai menkö mä vaan suoraan tän? Mä nyt meen tänne suoraan. Kymmenen prossaa! Huke. Mitenköhän tää piti vetää? Musta tuntuu, että tohon ei ehkä jotenkin niinkun... Mitä se sanoo? Broken with enough force, joo. Mutta tota... Mutta... Musta tuntuu, että jos mä räjäytän ton, niin se ei kyllä pelitä. Pitäisikö mun jopa ottaa toi viimeinen? Mä en tiedä, onko siitä käytännössä mitään hyötyä, mutta... Mutta tota... Just for the lulz. Sä hänet nää mua nyt. No siis mä otan sut siitä pois. Noin. Nyt on kaikki vihut otettu. Nyt on kaikki vihut otettu Harlia lukuun ottamatta. Mutta tota... Tosta ei pääse. Ainoa keino on päästä tänne ylös. Siinä oli... No joo. Enpä nyt taas... Hiffannu. You took longer than I thought. He's out of control. He's trying to prove something. I'm not sure I can stop him this time. You'll do it. Batman, listen. We're not alone. He's got something else down there. I don't know what it is. What a blabbermouth! Spoiling the surprise! Be quiet. Oh, am I getting to you? Am I? Good! You're going to love this next bit.
It wants Dr. Young's login. Never mind that. Get behind me. Now. Bane. I thought he broke out of Blackgate. Cut me down. Who did this to you? Dr. Young, the Bruja. She drained the venom from my blood. Must stop her. Sorry, Hasbane. The good doctor won't be a problem much longer. How do you like my puppet? What say we cut him down? Holy hell. Tämä on kyllä härskin näköinen toi Bane tässä, kun se on oikein tommoinen kunnon epäluonnoisen näköinen. Mikä olikas tää nyt perus tämmönen hiippailuskene, tota ei pystynyt niinku ihan one-on-one. Oliko tää ihan niinku fight? Oni tää ihan fight, ei tää ollu semmonen. Au. Niin joo, tossa oli toi, että sitä piti heittää pätärängille ja sitten. Oliko tässä se, että tässä pääs sen kyytiin vai miten se? Ai saatanan, saatana. Sattu muuten oikeesti. Ja pitikö se juosta johonkin tälläs? En mä tiedä. Okei. Okay. Me laitetaan aika paljon hittiä kyllä. Pitikö mun... Ei, en mä pystyn. Joo. Mä ajattelin, että jos mä olisin jotenkin pystynyt. Joo. Pitkö me ratsastetaan? Ei me mitään ratsasteta. Tuntuu, että me ei kyllä tätä ykyllä nyt kyllä saada vedetty. Yeah, boys it. Boys it are back in town. Terve, boys. Hop! Op! Critical strike olisi ollut, mutta ei ole onneksi. Ei kyllä mitään kombojuttuja kyllä muista. Mitä me ollaan saatu unlockattua. Ui! Se on muuten yhdestä poikki, sanon suoraan sen! Ja siinä olisi sen kaikki viut. Niin, antaa tulla. Älä nyt ota sieltä mitään heitettävää. Lapsellista touhua tonne. Mä en muista, että pystyykö ton ylityyliin hyppäämään. Ai! Oh no, oliko meidän ensimmäinen kuolema, legit? Use the quick batarang throw to stun Bane while he's charging. Kyllä, sitähän mä tässä tein, mutta ei oikein riittynyt. Okei, yritetäänpä uusiksi. No sen yli ei vissiin pysty, että sä kerkeet vaan siis niinku... Eihän tossa siis kerkeä kun tyyliin yhden tai kaksi lyöntiä. Mitä helvettiä, onko se oikeesti mukaan noin vähän vai eikö mä nyt jotenkin tajuu? Tajuu jotenkin kaikkea. 1, 2, 3. No 4. Kai se vissiin sit kun sä oot tarpeeksi paljon lyönyt, niin sit se vissiin repii sieltä noit pois. Pystykö siihen tekemään niinku, ei se vissiinkaan oikein voi tehdä damakea noilla. Noni boys. Mitä tulee boysit?
Ehkä mä otan nyt. Mä en tiedä meneekö tää siis silleen, että noit tulee vaan tietty määrä, mutta... Nyt luotan siihen, että mä otan, jos mä otan ekan pois sit pois. Niin tota... Sitten on ehkä helpompi keskittyä vaan. Jaa, siellä oli vielä... Voi perseen suti! Yksi, kaksi... Ei! Ahne! Mähän ei saa tätä taaskaan. Miten tää on vaikee, herra jumala? Uskomattoman vaikee. Yksi, kaksi... Ei, siis kolme ei kerkee. Kolme ei legit kerkee. Se on vaan niinku kaksi. Ja mä vähän pahaa pelkään, että toi nyt ei kyllä riitä toi heltti meiltä. Koska sillä on vielä vissiin yksi toi jälkeen. Tulee vihkut. Ai, se muuten osui legit. Se meni muuten suoraan nenukkaan. Once again, I have defeated you, Batman. Hei, mä oon kuollu ja älä et enää mua hakka. Okei. Okay. Nyt vedetään silleen niinku varmalla otteella. Ei ahnehtita, otetaan varmat kaksi vaan aina. Yksi, kaksi, se riittää meiltä. Hyppäätkö? Nyt mä ehkä kerkeen kolme. Jep. Joo, se on vissiin vähän sen mukaan, että kuinka lähelle pystyy ton hypyn, väistöhypyn tekemään. Olisiko kerinyt? Okei, eli kyllä tässä jotenkin... Mä en tiedä, miten toiset pitäisi vielä vetää, mutta... Ehkä me vedetään tällaisella safety-linjalla, niin... Musta tuntuu, että se on ehkä meille parempi. Siis haloo? Mikä oli tämä... Noniin, just... No niin, just mä sen kehu, että nyt me vedetään. Joo, tää meni ihan päin perästä. Tosi kiva. Siis toi hitboxi, siis mä väitän, että toi hitboxi oli kyllä ihan täyttä. Nyt tois. Kato. Joo. Mut siis toi heittohan ei siis niinku stun. Mä luulen, että se niinku automaattisesti stunnaa. Eihän se mitään stunnan. No täältä on taas vähän ehkä... Ehkä menetetty toivo, mutta... Mutta tota... Kokeillaan nyt loppuun asti. Joo. Onpa vaikee. Onpa yllättävän vaikee. Kyllä en odottanut, että olisi ihan näin vaikeelta. No ketä miten tosiaan noi tää niinku... Sit kun se lyö kerran... Mä en tiedä, siihen vissiin pystyis tekee sit vielä damagea tossa. Kinkkistä. Joo, ehkä täällä hardilla tosiaan kumminkin aika paljon tätä damagea noista ottaa. Damakeen olisi tattu. Mitäs mä menen nyt kokeile pari? Kyllä siin kerkee pari uutta toi ekan väistämisen jälkeen. Mut joo, ehkä meidän siis pitää kumminkin siis legit vaan sitten panostaa siihen armoriin. Kyllä musta tuntuu, että siitä sittenkin siis ihan oikeesti. Mikä on tämä hitboxi tässä?
kivessä, minkä se heittää. En arvosta. Täytyy vaan otettava ihan supervarman päältä. Eikö se, että se ui... Onpas tän hankala. Pitää keskittyä Baneen ja sit pitää keskittyä... vihuihin. Perusvihuihin. Ei me siis otetaan vaan ihan tuohon takkiin näitä perusvihuilta. Herran jumala sentään. Tai kyllä siis mun mielestä edelleen niinku... liimaamasti parasta, että... et siis tois tunnaa noita omia. Tai tekee niihin tavallaan damake. Kerkeeks mä ottais sut kerkeen? No ne, sit saa tulla. Kolme. No, yksi vaan. Otetaan se. Nyt jos näillä helteillä päästäis siihen vikaan vaiheeseen, niin mä uskon, että meillä olisi pienet saumat ainakin hoitaa, että... mielelläni olisin tietysti kyllä... pikkasen isoimmilla helteillä. Pikkasen isommilla helteillä mieluummin. Ai, tuuppa nyt. Upp! Ai jää, nyt oli kyllä mokaa. Yes, hyvä. Hii! Ei vitun. Miksi olen paskakasa tässä videopelissä? Tois taas throw bonus, mutta joten... tai combo juttu, mutta... mutta tota mä en nyt jotenkin... näe, että onko siitä loppuks ihan... ihan hirveästi iloa. Eikö siellä kaikki? Ei siellä oli... hei! Ei, mä jäin siihen jumi... voi perseen suti. Voi perseen suti. Meidät niin safetyä, kun pystyt. Mä en ota yhtään riskiä nyt. Yhtään riskiä. Se on se kaksi ja sit lähetään mäkeen. Let's go! Oliko siinä? Oliko siinä? Ei ollut vielä siinä vai? Eikö nyt pitää, nyt sitä pitää mätkiä. Nyt se pitää, okei, katsin. Huhuhu, kiitos. While Bane was throwing you around. We need to get you off the island. I'm not a rookie. I can handle myself. I will break you, Batman! Then the Bruja! No, Bane. This time I break you! Arr! Sinne meni Osteri Ossi. Joka naisen lossi. Jim, get back to the mainland. It's too dangerous here. I don't like leaving you here.
Radio claims he's planted bombs all over Gotham. Gotham will panic. You're needed there. We're ready to go now, sir. Bane called Dr. Young Bruja. What does it mean? It's Spanish for witch. Oracle, go through the city's computers. Pull up all you can find on Dr. Young. I'll go through anything you find once I get to the cave. A bat cave? An Arkham Island? I built it years ago. It's best to plan ahead for situations like this. How'd you manage to keep this a secret? It's me, remember? So do you think Dr. Young's been experimenting with Venom? The same chemical that turns Bane into that animal? Yes, I'm worried. Bane seemed even more powerful than usual. Joker wants the Venom, and that can only be trouble. I'm heading to Dead Man's Point in Arkham North. I'll contact you once I'm in the Batcave. Kohti Batcavea, sinne mennään ensi kerralla, kyllä. Kiitoksia kaikille seurasta. Olipahan siis yllättävän vaikea kyllä toi bossifightti. Että joo, kyllä tää näköjään sitten kumminkin pientä osaamista myös vaatii, vaikka itsellä on jäänyt vähän sellainen mielikuva kyllä, että aika helppoja nämä on myös näillä vaikeustasoilla, mutta kyllä tässä on pieni oma haasteena, toki nyt itse näinä burgeroi, mutta kumminkin. Joo, tästä jatketaan tosiaan eteenpäin ensi kerralla ja lähdetään kohti Batcavea ja otetaan upgradeit ja biot heti ensi kerran alkuun sitten, jos muistelen. Mutta joo, ei siellä muuta, jättäkää taas tykkäystä ja kommenttia tulemaan, jos näin haluatte tehdä. Ja me jatketaan tosiaan taas sitten ensi viikolla seuraavien Batman-jaksojen parissa. Meikäläinen oli tosiaan Tikru Kakkonen ja tämä oli taas pieni pätkä Batmania eteenpäin. Ja tästä jatketaan tosiaan seuraavalla kerralla. Ei muuta, se on meikäläisen poistaa. Morjens!